Näin käyntisiltaa jatketaan. Kasataan tää käyntisilta valmiiksi. Ensin laitetaan reunalaudat paikalleen. 6 ruuvia per lauta. Sitten laitetaan toinen lauta. Seuraavaksi asennetaan kiinnikkeet. Eli nämä kiinnikkeet tulee rannan puolelle. Pujotetaan tänne alumiinirungon sisään. 3 pulttia tulee jokaiseen kiinnikkeeseen. Toiselle puolelle sama. Ja nämä laitetaan tuonne toiselle puolelle. Ja viimeinen kiinnike paikalle. Asennusta vaille valmis. Joo, nyt otetaan vanhasta laiturista tää käyntisillan kansi. Ensimmäinen pala irti, että voi asentaa sinne ponttoni alle. Sitten irrotetaan käyntisilta rantakiinnikkeestä. Sitten vedetään laituria vähän rantaan. Sitten laitetaan ponttoni kiinni. Ensin täytyy löysyttää nämä vanhat rantakiinnikkeet, että saadaan ponttoni samoihin pultteihin kiinni. Joo, nyt laitetaan jatkokappale kiinni. Sitten tarvii hakea ne saunan lämmittäjät nostamaan laituri veteen. Sitten kannet paikalleen. Valmis.